aloitat siitä heti, kun saatte jo lämpöiseksi, niin jatkat. Onneksi olkoon. Aloitetaan lehdistilaisuus. Kataja Basket Salon vilpas loppulukemat 121-128. Teemu Rannikko, onneksi olkoon voitosta, onneksi olkoon seuraennätyksestä syötöissä. Se merkataan nyt uusiin lukemiin 18 syöttöä. Kommentit matsista. No joo, varmaan aika yleisöystävällinen peli ainakin, että 2,5 pinnaa aika paljon ja tietenkin pari jatkoa käy siihen ja aika tiukkaa vääntöä mun mielestä läpi peli, että oliko se neljännes vai missä vaiheessa mentiin? Jossain vaiheessa ainakin mentiin 10 pinnaa, vai toisen neljännes ja 10 pinnaa siihen johtoon. Ja sitten tuli varmaan 3 hyökkäyslevypallosta korit ja Kataja tuli takaisin siihen. Ja sitten toinen puoli aika tasasta, totta kai siinä että millä päästiin jatkoajalle, niin Katajan puolesta vähän huonoa tuuri tietenkin, ja Tivari yritti rikkoa tietenkin ja puolisekka aikaa, niin meidän oli pakko heittää myöskin, että päästiin kovat 3 vaparia sisään ja ehkä noin jatkoajat sitten, ainakin toinen jatkoaika hallittiin, että Simpson teki 43 pinnaa, mutta siinä yhdessä vaiheessa koko ajan koreja, että mun mielestä Aatu puolusti ihan hyvin, kuka siinä oli ihan hyvin, että Vini veti aika kovia pisteitä, että viimeksi Palmi taisi tehdä 40, nyt teki yksi kaveri 43 ja Daniel teki 27, niin se on aika paljon, mutta muuten oli siellä ihan hyväkin puolustusta, tietenkin 50 minuuttia peliä ja kovilla prosenteilla, ainakin siinä yhdessä vaiheessa heitettiin molemmat joukkueet, niin sitten saatiin toiselle jatkoajalle järjestettyä peliä ja pistettiin Jamie vaan palloa sisään ja tehtiin sitten koreja ja sitten päästiin hyvin kolkkeihin, mitkä heitti vielä ohi sinne. Tämmönen. Kysymyksiä Teemu. Mitäs 18 syöttöä? Joo, Jakesi jossain vaiheessa sanoikin, että pelaakaan paljon, niin voit saada 20. Me ei vasta tiesi, että oli enemmän syöttöjä mitä normaalisti, mutta Joonas sanoi ennen peliä isoille, että rullatkaa kori kovaa tänään, että voi olla, että ne on auki tätä puolustusta vastaan. Mielestäni saatiin aika hyvin niistä koreja ja totta kai se on paljon ja hyvä peli, mutta se on aina, niin mä sanon, että jos tulee syöttöjä, niin siinä on aina joku ottaa, ketä sen pallon ottaa kiinni ja pistää pallon pussiin, että itse yrittää vaan saada hyvin paikkoja sen pallon jätkille ja kovan prosentin sisään, niin se on kyllä syöttö. Muutoin. Ihan nopeasti, teillä on 3 peliä Kataja vastaan, 1-2 on niin kuin Kataja mainiten, että nämä on ollut aika tiukkoja pelejä, niin minkälainen vastustaja on Kataja? Entinen seurasi sulla? Niin, entinen rakas seura tietenkin ja valmennus siellä nyt on vähän niin ja näin, mutta tietenkin aika tiivis yhteydessä. 2 parasta kaveria tuossa penkin päässä, niin ollaan kyllä paljon yhteyksissä ja totta kai tänne on hieno itse tulla pelaamaan, vaikka se tuntuu kyllä paljon pidemmältä matkalta näin päin, mitä se täältä silloin oli ja mielestäni hyviä pelejä on ollut molempina vuosina täällä ja kaikki pelit Katajaa vastaan on niin aika hyvää korista. Mun mielestä Kataja pelasi tänään hyvin, että jotenkin me sytytetään heidät ehkä ja varsinkin se kotipeli meillä, niin Kataja pelasi erittäin hyvän pelin, mutta kiva tänne on tulla, paljon tuttuja naamoja. Jotkut tutut naamat ehkä huutelee vähän eri huutoja nyt peliaikana tuot katsomassa, mutta tämä nyt on tietenkin toinen koti vähän, niin on kiva olla. Voisi olla vähän pitempäänkin, mutta pakko varmaan lähteä. Jää vaan. Muita Ville Teemu. Kiitos. No niin Joonas, onneksi olkoon voitosta. Haluatko se jäädä? Haluan. Niin, haluaisin. Kuuntele ihan tarpeeksi. Onneksi olkoon voitosta. Kiitos. Melkoinen matsi takana ja siinä oli ainakin yleisölle kyllä kaikennäköistä viihdettä. Toki ehkä kotiyleisö olisi toivonut toisinpäin tuon lopun menevän, mutta kommentit matsista. Joo, no tietenkin kaikki näki peliä, että olisi voinut hyvin kääntyä Katajalle tämä ottelu ja nousti ehkä semmoisesta kuopasta, että mistä yleensä ei tulla enää ylös, mutta näiden vuosien aikana, mitä tässä on ollut valmentajana, niin kauan kuin kellossa aikaa, niin on mahdollisuus voittaa, niin kauan kuin on jotenkin semmoinen, että sitä voi ottaa kiinni, että alle 10 pinnaa, niin viimeiseen 2 minuutin voi tulla takaisin peliin ja sitten taas jatkoajat on aina omanlaisensa tapahtumiin, mutta eikä tämä kaikki voi yhtyä, että ehkä kauden hienoin peli oli kokonaisuutena tähän mennessä, että
todella hyvää joukkuetta, jossa on hyviä vahvistuksia, hyviä suomalaisia pelaajia. Molemmat joukkueet toteuttaa omaa konseptia oikein hyvin ja vaikka lukemat on tollaset, niin silti niin puhuttiin siitä, että Palmi ei voi tehdä 40 tänään, saatiin Topias pidettyä ja sitten Vincent pelaa tommosen pelin, että laittaa kaiken sisään kuljetuksesta ja muuta, niin kun on hyviä pelaajia, niin tommosia pelejä tulee ja molemmilla joukkueilla ja molemmilla joukkueilla oli paljon onnistujia. Mikäs siinä? Tietysti kotimatka meillä on nyt vähän lyhyempi tämän voiton myötä. Kysymyksiä Joonakselle. Kiitos. Yes, kiitos. Okay, we continue with Katajam. Vincent Simpson today, a great personal effort, but a sad loss for you guys, and well, another one for 1 week, almost the same one. Like comments from the game. I think we played an okay game until the end of the fourth quarter. Just like the second game in a row, we rental game, same thing. At the end of the fourth quarter, we got to learn how to close out the games, and that means we have to focus more, make our free throws, and just control the game. I mean, it should have never went into overtime. We should have never gave them an opportunity to put it in overtime. We should make our free throws, control the game, focus, and play smart on defense. But overall, I mean, we just have to get better, and like by the day, and I think we'll be fine. We'll learn from these mistakes soon. So it's a mistake that we did once, twice. We can't let it happen again. But overall, I mean, it was a good effort for my team. Since 1983, the most points as a Kataja player in Korisliiga. You had a great shooting game tonight. Comments from your personal game. I mean, I wanted to win, but I know it was a good game for myself. I mean, I made shots. I mean, shots that I took, I made tonight. I've been off lately. I've been in the gym working hard, trying to get my rhythm back, and tonight I found it. So hopefully we can continue. I can continue this, like, not 43 points, but hopefully I can continue playing well and making shots, and I'm gonna keep working hard as far as myself to be in a better position I am now. So hopefully I can keep this up. At least you can say to Petri in the locker room that you have now 1 more point than he. Okay, I didn't know that. Okay, that's good. Questions for Winnie? Great game. Thank you, Winnie. No niin, Juppe. Se oli melkoinen Via Dolorosa sen 39 minuutin jälkeen. Joo. Ei nähdä tällä kertaa hymyilevää miestä täällä, mutta kommentit matsista. No joo, kyllä niin paha tuntuu tietenkin hävitä tää näin, että siinä on kaiken näköistä taas viimeisellä minuutilla tapahtuu, että pitää varmaan kiduttaa illalla itseään ja katsoa uudestaan taas se. Siis tää oli hyvä koripallopeli varmasti, että me tehtiin hyvin, mun mielestä hyvin hommia ja kaikki asiat ei saatu vilppaalta pois ja lopussa kun vähän väsähdettiin tossa ja tuntui, että meillä on vähän niinku usko latistui sit siinä varsinaisen pelin lopulla ja varsinkin sit kun ei pysty eka jatkoaikaa voittamaan, vaikka sekin oli siinä melkein tuloillaan, niin sit lopussa loppupaukut, mutta ei siis tää oli hyvä koripallopeli varmaan, että pitää ottaa oppia niistä virheistä, mitä me tehtiin varsinkin puolustuksessa ja sieltä niitä löytyy ja Teemu rankasi ihan kiitettävästi jostain asioista ja joissain asioissa pystyttiin parantamaan toisen puolella, mutta paljon hyvää ja siitä pitää kiinni ja jatkaa siitä eteenpäin, että sunnuntai seuraava matsi. Kysymyksiä Jupelle. Kiitos. Kiitos.